No niin, komea sininen taivas ja tikka nakuttaa ja se on taas tuo pyörälenkillä tässä on ja komeeta kuvaa vaan on. Pakkas keli, mikä täällä nyt tarkenee, mutta semmosta. En taas kattele, että kun te taas tekee noita koloja tonne. Te hyvää uutta vuotta nyt. Ei tiedä mitään. Raketeita en oo ostanut ja yhtään. Semmosta. Menee se uusi vuosi muutenkin ja ei siinä mitään. Semmosta. Kyllä se muutenkin menee se uusi vuosi. Kato mulla. Mä en huomannut, kun on huurussa tossa. Ja hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Että. Semmosta. 2024. Talvinen keli. Kyllä on menoa komeata maisemaa. Mukava pyöräillä. Kyllä täällä ihan hyvin tarkenee. Kun liikkuu, ettei nyt ihan koko aikaa paikalla. Semmosta. Katsotaan vielä tuota tikkaa tuossa. Kun se siinä tekee tuo kolhoa, niin hetken aikaa siis katsellaan. Ja semmosta sitten. Vähän on semmonen vilponen olo. Taka semmonen keli siis on. Melkein kohta 20. Koska se 20 on ylittää? Jonain päivänä se tulee. Tai se siitä, en mä nyt tota enempää tuossa kattele, mutta semmosta. Mä jäin katteleen taas sitä. Ja semmosta. Ja hyvää uutta vuotta sitten vaan kaikille, ei siinä mitään. Mä jatkan nyt tänne. Kattokaa huurussa. Huurussa on. Ja semmosta. Noin. Tälläin. Ei paukutella nyt. Semmosta. Hyvää uutta vuotta. No niin. Joo. Moi.